No niin, ja tervehdys kuulijat. Se on J.P. ja Lukkoseppä-mestari kertoo podin ääreltä. Ja oli tuossa edellisessä vähän puhetta, että tulisi vieras ja me olemme vieraan tänne saaneet ja Westmanin Mikko Lukkoseppä-mestari hänkin. Ja ei kai siinä mitään. Mikko, kerro itsestäsi, kuka olet, mistä tulet ja miten saat tohon päästä. Niin, anna palaa. No niin, tervehdys vaan. Kiitos Jori, että pääsin vieraaksi höpöttelemään. Kiva saada vähän alaa kuuluviin. Tosiaan joo, Lukkoseppä mestarina tällä hetkellä. Semmoisella tittelillä operoin arvolukossa. Ja 2007 mä oon aloittanut alalla aivan pystymetsästä, niin kuin meillä on tapana sanoa. Tulin alalle kaverin houkuttelemana. Joo, Silloin oli pitkään jo puhetta, että voisi olla meikäläisestä jotain. Susta voisi Mikko ehkä jotain tullakin tässä alalla. Edellisestä työpaikasta sitten tuli lähettyä vähän niin sanotusti nopeasti ja jäi vähän tyhjän päälle. Ja siinä sitten hetken aikaa mietittiin, että mitähän seuraavaksi Mikko tekisi. Ja ei muuta kuin puhelin kouraa ja soittaa silloiselle yrityksen omistajalle, että olisiko paikkaa tämmöiselle. sä oot todella vaihtanut sitten niinku ihan toisesta hommasta toiseen hommaan. Siististä, Joo, kyllä. siististä sisätyöstä siistiin sisätyöhön, eikö se näin ollut? No en mä tiedä ihan siistiä sisätyötä ainakaan aikaisemmin ollut, että kyllä sitä Lapparin varressa oltiin ojan pohjalla muun muassa, Joo, mutta oli se i joskus siistiä sisätyötäkin. Ja joo, ei siinä, kävin haastattelussa ja oikeastaan sitten seuraavana päivänä soi puhelin minulle päin ja tervetuloa, että saat aloittaa silloin kun sovittiin. Niin samalla tiellä olen edelleen. Olen saman työnantajan palveluksessa nyt ollut kohta 19 vuotta ei ole pätkääkään kaduttanut, että alaa vaihdoin. joo. Sä oot tehnyt samanlaisen harppauksen. Mä tulin puhelinluettelo keltaisten sivujen kautta ja sut taas tai ei sanota, että höynäytettiin, mutta vähän toisella tavalla, mutta molemmat me ollaan niinku aloitettu täysin tuntemattomista vesistä sitten. Joo, Hieman, niin mä muistelen. Oli sulla vähän samanlaista taustaa. joo, hetki, ja mä olin kerännyt sitten tossa Ei vaiheessa, tosiaan siinä joo, sano vaan. niin, että tosiaan tossa sitten siinä niin kuin sanoin, niin pystymetsästä kun lähdin, niin oikeastaan alasta ei ollut mitään tietoa. Kaikki oli uutta ja ihmeellistä ja ei muuta kuin heti kokeneempien kavereiden matkaa katsomaan, että miten se poika pärjää. Siitä sitten aloitettiin suihkuseinien asennuksista ja koukustoista, niin mainitsit, että Lukkosepän osaaminen kautta toimiala on aika laaja. Niin siitä sitten pikkuhiljaa kaikennäköisiä juttuja pyöriteltiin Raksalla pääosin ja sitten tietysti huoltokorjauspuolen keikkaa siinä kans kokeneempien mukana näkee vähän eri lailla maailmaa ja alaa siinä, että mitä on tulossa. Ja Joo, onko sä, sitten vuosia kun meni eteenpäin, niin pääsi huomasi, että kyllähän tuosta pojasta jotain onkin, niin aina sai vähän lisää vastuuta ja uusia juttuja. joo, palataan muutama metri taaksepäin tai muutama hetki taaksepäin. Tuliko sä lähdit suoraan vaan niin sanotusti sepän hommiin, että sä et ottanut mitään ammattitutkintovaihetta, sulla ei ole sä et silloin lähtenyt oppisopimuspuolelle. En lähtenyt, että silloin ei 2007 käsittääkseni ollut mitään tahoa, mikä olisi järjestänyt Lukkosepän ammattitutkintoa. Niin mä lähdin ihan suoraan, että tossa on työkalut ja terve meno. Olisiko se silloin näin jälkeenpäin, nyt on helpompi jutella, koska me ollaan käyty eri polku tuossa suhteessa, että mähän on käynyt taas sit ammattitutkinnon. Sehän on Edupolissa ja mun mielestä on ollut Edupolis vielä, vai onko siinä ollut sit suvantovaihe, että se on just sit vaihtunut. No toi Jussi, kun pääsee sit seuraavaksi eetteriin seuraavassa jaksossa, niin mä voisin siltä käydäkin vähän sitä välivaihetta, että miten se meni, koska mä en ole ihan tietoinen. Mä oon ollut sit jo työelämä, tai niinku valmistuneena, niin mullahan ei ole siitä, että mitä se meni se kuvio siinä, se historiikkivaihe. Joo, no Niin Jussihan se varmaan tietää, kyllä. Joo, niin Jussi voisi avata kyllä sitä kaikille muillekin kuin minulle tietenkin, että miten se meni, mutta
Mutta olisit sä sit miten sä näet, että olisit sä halunnut, että jos semmoinen olisi ollut tarjolla se oppisopimus, niin olisit sä käynyt mieluusti heti niinku pohjilta pois sen? Kyllä tälleen jälkeenpäin kun ajattelee, niin olisihan se ollut aika iso apu siihen työntekoon, että sä saat vähän sitä lainsäädäntöä sun muuta sieltä niin kuin pohjalle. Tiedät, Joo. minkä perusteella sä teet näitä töitä. Et nythän se on vaan tullut oikeastaan niin kuin kaveri kertoo, että näin tää tehdään ja perustuu tähän. Et siitä niin kuin ehkä huomaa nyt sitten, kun teki tuon Lokkosepän erikoisammattitutkinnon, niin se oli yksi semmoinen, ei nyt kompastuskivi, mutta harmaata hiuksia ehkä saattoi aiheuttaa tämä lainsäädäntö, vaikka sitä nyt kumminkin oli alalla silloin jo ollut vuotta. Niin se oli vähän semmoinen, en mä tiedä, ehkä siitä olisi saanut varmasti pohjaa niin Lukkosepän ammattitutkinnosta silloin aikanaan. Joo, ja mä kyllä sen, mitä mä tiedän, niin kuin mä tuossa jossain vaiheessa puhuinkin siitä, niin meillä kävi muun muassa Edupolissa, muistan elävästi, kun se tuli takki auki, se kaveri, se oli 5 vuotta tehnyt hommia. Sehän tuli just sillä, se oli vielä vähän semmoinen, että minä kuulkaas pikkupojat -tyyppinen. Minä tulin nyt suoraan kokeisiin ja muuta, niin sehän reputti saman tien sen teoriapuolen sieltä. Katko, ei ole niinku tehnyt sitä, kun mä siinä meillä taas käytiin niitä asioita. Edupolin koulutushan on, mitä mä olen seurannut, se on totaalisen erilainen ollut silloin, mitä Taitotalo on taas sitten järjestänyt sitä opintoa. Niin kuin puhutaan erityyppisestä kokonaan. Että Joo. meillähän käytiin niinku elektroniikka juttu, niin me käytiin vastustasolla läpi ja käytiin komponentteja läpi ja mä mietin silloin, että mitä mä teen tällä tiedolla niin kuin tuossa niin kuin Joo. Lukkosepän, että vastukset totta kai, nehän liittyy edelleenkin tekemiseen, mutta sitten Niin. kun lähdetään käymään niin komponentteja läpi, niin sitten on vähän semmoinen, että no ei tämä nyt ehkä välttämättä ole enää niin kuin tämän päivän juttu, mutta sillähän se opettaa se, kuka sitä veti, niin se aletaan sitten hirveän niin kuin elektroniikan perään ja osaa sitä puolta, että kyllähän se niin kuin silmät kiiluen selitti niitä, mutta kun ei sitten ollut meille taas monelle mitään hyötyä. Niin, mitään hyötyä siitä. Mutta kyllähän se niin kuin huomaa, että noitakin, kun mullakin noita kollegoita, itselläskin on noita kollegoita, jotka on ollut todella pitkään alalla, niin niiden välistä keskustelemaan, niin kyllähän ne tippuu heti kättelystä pois hommasta, koska ei niitä ole Joo. Niin, kyllä. mitään. Mutta kyllähän ne tietää sisältä, ei ne välttämättä niinku osaa taas, varmasti reputtajia löytyisi, mutta joo, se varmasti onnistujakin, että ei sitä voi sanoa. Että mä itse suosin Yes. edelleenkin oppisopimuskuviota, varsinkin ihmisille, ketkä ei viihdy tuossa ammattikoulun penkeille pelkästään, niin kyllähän tuo oppari on loistava. Kyllä se oppisopimus on joo kyllä. Meilläkin taitaa nykyään kyllä niin kuin kaikki sen käydä, ketkä alalle tulee suoraan koulun oppariin sitten. Ja se on minusta ihan hyvä. Joo, kyllä mäkin kannatan, ja sitten se antaa kuitenkin mahdollisuudet, ja just eväät sitten tähän seuraavaan vaiheeseen, mikä on mestaritutkinto, niin kuin itsekin sanot, että ehkä olisi ollut pientä apua siihenkin, koska mulla taas kun pohja on erilainen ja sitten kilometreikin kerkesi olla, niin ei se helppo ollut se mestaritutkinnon suorittaminen sitä mitenkään, mutta sitten varmasti oli taas eri tavalla kärryillä niistä asioista taas sitten, kun on se pohja. 2-2. Niin. Sulla oli siitä, eikö hetki, No, mikä? mä oon 25 keväällä nyt valmistunut niin vuosi sitten. Tai, Niin olikin, joo. Joo, että sä oot Joo. pari vuosikertaa tuoreempi tapaus. Kyllä. Mutta toihan menee sillä järjestyksessä, koska mä oon aloittanut aikaisemmin ja muuta, niin sehän menee just oikeassa järjestyksessä nyt. Niin menee, joo. Mulla oli samalla mestarikurssilla koulussa mun oppipoika, että opiskelemassa mestariksi, ja hän vielä valmistui ennen minua. Joo. Mutta menikö se nyt sitten ihan oikein, mutta Joo, ei siinä. mä oon kanssa, niin kuin mä puhuinkin siitä, ja tässä turistun muidenkin kanssa, että mä näen kyllä tuon mestaritutkinnon silleen, että vaikka se antaa mahdollisuudet ymmärtääkseni, sä voit heti kun sä oot valmistunut Meke Lukkosepästä, niin lähtee erikoistumaan sitten tuohon mestaripuolelle, mutta mä näen sen vähän sellaiset, että kyllä siinä pitää olla kilsoi takana ennen kuin lähdetään niin kuin seuraavaan vaiheeseen, koska sitten jää ymmärrys todella vajaaksi. Joo, en nyt muista tuossa, oliko siihen joku tietty työkokemus
että pääset mestariopintoihin. Ei muistaakseni ollut, Joo. Jussi osaa senkin sanoa, mutta yksi kollega tuossa puhuu, että Juu. hän on 5 vuotta ollut alalla, niin voisi lähteä siihen mestaritutkintoon, mutta mietin vielä, Joo. että se ei ole helppoa. Ei, ei se, ja varmasti on niitä, ketkä osaa kaiken näköistä asiaa valmiiksi, kun ne vähän aikaa miettii, niin ne toimii nuppi eri tavalla ja muuta, mutta ja pärjää teorian puolessa ja muussa, että kyllä niitäkin on. Me ollaan kaikki niin erilaisia, mutta kyllä se pohja tarvitsisi olla siellä, ja mun mielestä se asettaa semmoista tietynlaista ammattiylpeyttäkin itsekin tykkään, että se on ansaittu myös se tietyllä tavalla se tutkinto, että siinä on se pohja ja muu suoritettu, että se on sitten niinku ansaittu sitä kautta. Niin. Jotkut voi olla mun kanssa eri mieltä ja saavat olla eri mieltä. Niin, kyllä just näin. Koska tämä on mun mielipide. Mennään vielä vähän sitten tuossa noin, sä sanoit, että sä oot ollut tässä helotuskomppaniassa, eli suihkuseinäosastoa ja muuta, mitä mähän en ole tehnyt koskaan, koska mä olen taas sitä porukkaa, joka sanoo, että ei kiitos. Joo. Mutta mä tunnen Arvolukon kyllä historia sillä, että nehän on tehnyt todella isoja muitakin projekteja vuosien aikana. Nehän teki tosi isoja juttuja silloin jossain vaiheessa. Juu, kyllä. On tuossa vuosien saatossa aika paljon kaikkea nähnyt ja on sieltä helotushommista aika äkkiä kyllä sitten niinku, mitä se oli ekana kesänä, kun pääsi sitten vähän isompiin projekteihin haistelee, että mitä se, voiko sanoa oikea lukkosepän työ on, että siellä Raksalla, että kulunvalvontajärjestelmiä, niin kuin siis kulunvalvontaovien tekemistä YMS tämmöistä niin sanottua vaativampaa asennushommaa. Että aika äkkiä pääsi siihen, että tälleen jälkeenpäin kun miettii, niin hyvin kiitollinen siitä, että mitä on vuosien saatossa saanut. Joo, sehän on, että jos pääsee niin kuin alalla pääsee suoraan sellaiseen taloon, joka pystyy tarjoamaan kaiken niin kuin sen, tai sellaisen niin kuin järkevän oppipolun siihen omaan osaamiseen, ja sitten se oppisopimus vielä, tai niin kuin sen oppisopimuksen tueksi, niin silloinhan on tosi hyvissä asemissa, ja sitä harva osaa arvostaa myöskään sitä, että mullakin on ollut niitä kavereita, kun ne on tullut suoraan iso talo, mikä tekee kaikkea mahdollista, niin ne ei osaa arvostaa aina sitä, että jotkut on joutunut käymään tosi kivikkoisen polun. Et mähän olen itse käynyt sen kivikkoisen polun vaihtamalla firmoja ja muuta, koska ei päässyt sellaiseen taloon, mistä löytyisi kaikki alla. Just mitä pitääkin muuten nyt tässä vaiheessa tuli mieleen, että mun ajatus siitä myöskin siitä, niin kun lähtee opiskelemaan alaa, näin niin kuin työn niin kuin oppipolkuna myöskin, niin työmaissahan pitäisi jokaisen mun mielestä aloittaa, koska se, ja sieltä niin kuin mahdollisimman perusasioista päästä tekemään sitä hommaa, jotta pystyisi palvelemaan sitten siellä huollon puolella, missä sun pitää tuntea se, että miten se homma on tehty. Joo, se ei paljon lämmitä, että oot siellä huoltohommissa, niin ei ole minkäännäköistä tietoa siitä. Se homeessa on joku lukkurunko, että no, mitähän mä sille teen, miten se pitäisi toimia. Joo. Tuolla varsinkin isoilla työmailla sitten, niin olen sitä joskus sanonut, tai aika monesti sanonut, että kyllähän kuka vaan osaa asentaa noita tuotteita, mutta sitten just tuolla siinä ison työmaan niin sanotusti loppuvaiheessa, kun tulee näitä vikaselvityksiä sun muita, niin siinähän sitä sitten oppii ja tosi paljon siitä oviympäristön toiminnasta, että miten ne lukot oikeasti siellä toimii ja siinä saa niin kuin hirveän määrän oppia, jos vaan on hoksottimet mukana siinä hommassa, niin sieltä kyllä tarttuu paljon. Joo, ja ja kyllä se on siitä henkilöstä kiinni, kuka sitä tekee, että jos se asennoituu sillä niin kuin varmasti törmännyt muuallakin, mutta mäkin olen törmännyt näihin, kun ei ne opettanut mitään, eikä ne sitä, eikä ne tätä, niin että kyllä se on niin kuin itsestään kiinni se, että kuinka aktiivinen sä oot, jos sä pääset työmaalle vaikka vaan ruuvaamaan nyt eka ovensulkimiin kiinni ja varsia kiinni, niin ruuvaa niitä nyt sitten alkuun, mutta ota sitten sen jälkeen vetää hihasta, että hei, mitä toi kaveri tuolla tekee, no se vetää ylivientisuojaa ja kaapeloi ja muuta, ja ylivientisuoja, kaikkihan ei välttämättä tästä porukasta kuuntelijoista tiedä, mistä me puhutaan, me mennään ehkä liian syvälle, mutta oven sulki on sama kuin kansankielellä ovipumppu, mikä siis sulkee oven, ja sitten siinä on se vaara siihen,
tälleen vähän niin kuin avata kansankielelle. Joo. Ja ylivientisuoja on taas sitten ovessa oleva, kun on sähköinen ovi tai niin kuin sähkölukkorunko ovessa ja sitten sille tarvii totta kai sitä sähköä jotain kautta toimittaa, niin se tulee piuhaa pitkin. Ja siellä on ylivientisuoja se oven ja karmeen välissä, joka sisällä se piuha kulkee, niin tosit vähän erilaisia. Että se on ylivientisuoja. Että saattaa äkkiä, kun kaksi alan tekijää rupeaa keskustelemaan, niin saattaa lähteä. Että koitetaan pitää nuo termit ja koitetaan pitää se sillä lailla, että Yritetään pitää niin kuin kansankielellä. joo, ja sitten jos jollekin jää jotain, niin saa kommentoida kyllä sitten tonne ja laittaa viestiä, että mitä sä oikein hopotat, niin voidaan avata sitten uudestaan myöhemmin, että mitä ne jutut on. Mutta joo, kyllä se on ihan totta, että niinku siitä omasta motivaatiosta ja kuinka kiinnostunut sä siitä hommasta oot, niin siitähän se kaikki lähtee. Et Joo, osaat kysyä ja kyseenalaistaa ja otat neuvoista vaarin ja kuuntelet, mitä sulle opetetaan. no näinpä. Et mä oon No. ainakin saanut aikana niin paljon hyvää oppia vanhemmilta asentajilta, niin kyllä mä yritän sitä jakaa aina eteenpäinkin. Joo, se on just, että kun mä en itse tykkää hamstrata pääni sisäasioita, niin kyllä se pitää niinku jakaa ulos niin paljon kuin vaan pystyy. Että sellainen ihminen, joka pitää itsellään sisällä, niin luulee tekevänsä itsestään korvaamattoman, ja no ei ne kyllä yleensä ole sitten. Ei kukaan ei korvaamaton. Ei, että kyllä ja kaikki nämä hommat on opittavissa, että tämä kuulostaa ehkä joillekin kauhean hankalalta ja muuta, varsinkin kun se rupeaa avautua, että ei se lukkoseppä tekää pelkästään sitä ovisilmä- ja sarjoituksia, että se tekee vähän muutakin siinä päivän mittaa. Saattaa tehdä montaakin hommaa päivän mittaa. Kyllä, juu. Se on aika laaja skaala, mitä tulee päivän aikana tehtyä. Niin, mitä sä niinku teet nykyään? Siis, No, niin, mitä sä teet siellä nykyään mitä se mä arvolla? teen? Mä oon voiko sanoa, että mä oon sellainen niin sanottu sekatyömies, että mä teen oikeastaan niinku lukituspuolen töistä, no lähes kaikkea. Asennustöitä, keikkaa teen niinku tietyn verran viikossa ja tarjouslaskentaa tulee tehtyä nykyään. Erinäistä kuluhallintajärjestelmistä töistä ja oviautomatiikasta ja ihan peruslukkohommistakin, lukitusten uusimisesta sun muista laskentarjouksia pieniä. Sitten mä oon meillä vähän sellainen niin sanottu tekninen tuki, olkapää. Ei me osata, kysytään Mikolta. Joo. Siis mun päivät koostuu, niin siis se on hyvin kirjavaa. Mä en välttämättä aamulla tiedä, mitä mä päivän aikana teen. Et päivät menee rattosasti ja lukituspuolen hommia. Niin. Siihen liittyviä. Mulla on turvatekniikkaa, niin kuin kamera, rikkari, kulunvalvonta, laitetilapäät on niin kuin vähän semmoista, ei nyt vierasta, mutta niiden kanssa vähempi tullut tehtyä. Toivomus, että pääsis vähän enempi keskittymään siihen puoleen enempi. Ettei ihan kaikki koulussa opitut jutut unohtuisi. Mutta katsotaan, aika on rajallista, että miten päivät riittää, niin sen mukaan sitä täytyy mennä. Mutta tosiaan hyvin monipuolista. Joo, sehän on Pitää mun mielen mielestä. virkeänä. No sepä se, kun se on niinku tällä alalla varsin, me tunnetaan tämä ala todennäköisesti paremmin kuin hoitoala, niin Mä luulen kanssa. niin kyllähän tässä saadaan se päivä tosiaan, että sä voit tehdä näissäkin hommissa, niin sä voit tehdä vaihtolukopaketteja vaikka hamaan tappiin asti, jos sä tykkäät tai haluat tehdä vaan sitä yksinkertaisempaa, mikä on kaikki työ on kuitenkin arvokasta, mutta kyllähän siinä on niinku mahdollisuuksia, mutta sitten jos haluaa lähteä kehittämään itseensä, niin kyllä sieltä sitten aukeakin jo ihan erilainen maailma, kun lähtee vaan tekemään sen eteen, mutta se niin kuin sanottu moneen kertaan, että se on itsestään kiinni, että mitä sen kanssa haluaa tehdä. Joo, kyllä se itsestä se lähtee. Juu, niin kuin moni Sitä asia ei lähtee itsestään. Niin, kyllä. Kyllä. Mitäs rupesin tässä meidän hienoa runkoa tässä sivusilmällä aina pälyynen kuitenkin, niin välillä saattaa olla, että lähtee hyppimään, mutta mua toi mestaritutkinnosta mulla tuli semmoinen, kävi joku ajatus, mutta se hyppäsi pois sitten saman tien. Me ollaan käyty se sama show, Joo. mutta
saiko sä, no sen verran siinä muillekin tiedoksi, sehän koostuu siis teoriasta ja näytöistä se koko, se oikeastaan voisi sanoa, näyttökoe ja sitten siinä on teoria-osuus. Kauan Joo, mä en enää muistakaan. meillä oli joku kymmenkunta tai siis lähipäivää tuossa, että käytiin koulun penkillä opiskelemassa lainsäädäntöä, Joo, työnjohtamista ja yleistä lainsäädäntöä ja sitten näitä YSE 98 ja tämmöisiä käytiin opiskelemassa koulussa, mutta kyllähän se niinku, sitten oli nämä näytöt tietysti, niin sanottu kauppakeskusnäyttö, missä suunniteltiin KV-rikkarilukitus ja kamerajärjestelmät ja sitten niiden mukaan tehtiin tarjoukset ja tarjouslaskennat ja riskianalyysit kohteesta ja sitten oli tämä iso työmaanäyttö. Viimeinen näyttö oli ihan oikea työmaa, missä oltiin turvatekniikan projektissa mukana asennus- ja työjohto projektointipuolella. Siitähän se koostuu. juu. Ja teillä oli ihan hyvä. Alkuun lähti vähän silleen, Joo, sano vaan, mulla meinasin vahingossa väliin sanoa. ja vähän oli ehkä semmoinen niinku, ehkä takki auki on väärin sanottu asenne lähteessä siihen kouluun, mutta kun sitten kävi vaan niinku 1-2 lähipäivää silloin tällöin koulun penkillä, että tätäkö tämä nyt on. Joo, Mutta kyllähän se sitten viimeistään tuossa kauppakeskusnäytössä, niin se oli se melkein 4 viikkoa, niin kaikki vapaa-aika, mitä itsellä oli, niin se oli sitä, että se saatiin määräpäivään mennessä tehtyä, sähkösuunnitelmat piirrettiin AutoCADilla ja tehtiin helotusluettelot ja näin poispäin, niin se oli aika, ei se helppo ollut, eikä se pidä ollakaan. joo, ei sen kuulu kala helppoa. Kyllä se siinä vaiheessa, kun lähdetään mestaritutkintoon suorittamaan, niin se pitää olla vaikea, koska kyllä siinä pitää tietää ja osata jo, että rypistys, että kyllä siinä sai itsekin viettää. Meillähän kävi vielä niin, että mähän on käynyt korona-aikaa, niin se oli kaikki etänä, mikä teki sitten vähän tylsän niistä Joo. opetuspäivistä, koska sielläkin puhuttiin just sitä, että kun olisi ollut kiva päästä porukalla kun näkee niin kuin ympäri Suomen väkeä, niin sitten sä pääset niin kuin vertailemaan ihan eri tavalla niitä keskustelutasoa. Joo, se oli hirveän kiva niin kuin itsekin tuossa, kun oli niitä lähipäiviä. Meillä oli suurin osa oli tosta niin kuin PK-seudulta, mutta oli maakunnistakin porukkaa, Joo. niin sai vähän niin kuin tuntumaa, kuvaa, mitä muualla se puuha on. Sepä se. Ja hyviä juttuja saatiin aikaiseksi aina koulun penkillä. Et Jussi jää välillä kakkoseksikin meidän jutuissa. Joo, ja tuossa meidän osuudessa, kun oli etänä, niin se pystyi aina hiljentämään muut. Aivan, joo. Joo, sai olla aina äänessä, kun se hiljensi muut siksi aikaa, niin oli paljon helpompi hänelle. Mutta joo, kyllä se harmitti, että kyllä kaikki oli sitä, että se oli niinku tylsä, että kävi noin huono tuuri, että tuli se, mutta eihän sille mitään voinut. Se koski kaikkia ympäri valtakunnan, että mitä sille voi Niin, kyllä. tuommoista kun käy. Niin. Ei sille mitään mahda. Niin. Kyllä se jäi niinku kaivelemaan, mutta oli se muuten, kyllähän siellä kerettiin kuitenkin juttelemaan, mutta sitten jää kuitenkin se kahvi- ja lounaskeskustelu pois, missä tulee ne parhaimmat jutut. Niin ne kun jäi pois, niin kyllä se huomasi. Niin, Kyllä. Se, ihan varmasti. me Onneksi niistä vähän. on nyt sitten selvitty. No näinpä. Nyt voi unohtaa kaiken, mitä on oppinut. Eikös, miten se meni? Mutta tossa. Niin, eikö se teki silleen? Juu. Mutta sä kävit nyt aika hyvin läpi, että mitä toi niinku, tässä lueskelen taas näitä vähän, niin oli toi, että mitä sä tosiaan teet, niin sähän teet just semmoista, mitä mun mielestä mestariosastolle kuuluukin jo, että sisältää niinku todella paljon kaiken näköistä ja sitten kun on vielä hyvässä paikassa hommissa ja hyvä porukka ympärillä, niin se on aika helppoa tekemistä sitten siinä vaiheessa, että niinku sillä lailla, että pääsee sen levittää sen oman nuppisa sisällön muille. Onko sulla ollut? Kyllä, ja kyllä sen on tuossa niinku huomannut, että Joo. niin huomannut tuossa nyt jo huomasi sen opiskelun aikana ja nyt tässä valmistumisenkin jälkeen, niin kyllähän tuossa porukka arvostaa, että on jaksanut tuommoisen duunin nähdä. Että, niin kuin sanoit, niin Lukkoseppä mestarititteli on aika
arvostettu alalla. Ja nyt sä osut justiinsa se, mitä mä tässä, että se ymmärretään alalla, mutta sitähän ei ymmärretä, että jos sä haet nyt johonkin öö, kävis nyt niin, että sä lähdet nostele kytkintä tai jostain syystä haluat lähteä katsoa uusia uria jonnekin toisen alan niin kuin turvatekniikka-alan yritykseen tai muuta, niin nehän ei ymmärrä mestaritutkintoa. Siellä on aika harva, mitä ymmärtää, että mitä se niinku tarkoittaa, koska he on vaan tottunut, että pitää olla, saattaa lukea, että pitää olla turvalaiteen-asentajan tausta. Ja sit sä haet Kyllä. mestaritutkinto, niin kuin mestarina haet sitä paikkaa, niin ei sua oteta, koska ne katsovat ihan lukkoseppämestari, että sä mitään tiedä turvatekniikasta. Joo, mutta sit mä oon joutunut niinku Niin. monta kertaa mä oon niinku lähtenyt kertomaan, että hei, et tiedättekö mikä on niinku lukkosepän ammatti ylipäätänsä? Ja mitä esimerkiksi tutkinnoissa vaaditaan tai mikä se mestari siellä on, niin sitten ne on sillä, että ai jaa, että siinä on Niin. vähän muutakin. Se, että niin, ja sen takia se, että ymmärrän, että koska eihän me puhuta tästä asiasta. Lukkosepät on ollut aina vähän sellainen oma jengi tietyllä tavalla ja me ollaan kauhean Joo, semmoinen. mustiin pukeutuneet kaverit, jotka tulee työmaalle hyvässä tuurissa vielä mustan kypärä päässä, eikä puhu eikä pukahda sen enempää ja sitten ne katoaa paikan päältä. Me ollaan tehty itse tästä vuosien mittaan sellainen mystinen homma, ja sitten me ihmetellään, kun ei me tiedetä eikä tunneta. No kyllähän se saa ihan peiliin rupettua, että miksi me ollaan niin mystisiä. Mehän ollaan itse tehty, ja sen takia mä lähdinkin avaamaan tätä, että me ollaan ihan samanlaisia duunareita, meitä ei vaan yleensä näy, eikä kuulu muuta kuin silloin, kun ei pääse kotiovesta sisään, ja huoltomieskään ei pääse avaa sitä ovea. Niin sit me ollaan haluttuja ja paikan päällä. Kyllä, ja sit kuullaan se kitinä, että miksi noin kauan kestää, että tuutte tänne paikan päälle, päästään minut sisälle. Mutta joo, ihan hyvä niin, että saadaan vähän alaa näkyviin ja kuuluviin. Että Kyllä. itelle oli silloin aikanaan 19 vuotta sitten oli ihan tuntematon ala. No tietysti silloin ne niinku kaveri, kuka minut houkutteli alalle, niin vähän näki hommaa, mutta nytkin tuossa, kun jotain uusia ihmisiä tutustuu niin siviilissä, niin ai sä oot lukkoseppä mestari. Mitä lukkoseppä tekee? No niinpä, niin. Mitä se Joo. tekee? Joo, onko se vakiokysymys, että pääset sä mun kotiin ja sitten mitä näitä on näitä, mä oon kuullut aika monta vakiokyssäriä sillä lailla, että mä en jaksa aina vastata. Tekee meille laittaa semmoinen kyltti kouraan, lue tosta, jos sulla on jotain muut kysyttävää, niin kysy sitten. Joo, se on varmaan se ensimmäinen kysymys, että pääset sä mun kotiin Jep. niin kuin huomaamatta. No mä en ole opetellut tiirikointia ja en ole sitä en osaa tiirikoida. En pääse huomaamatta sisään. Kyllä sitä aina joku jälki jää, mutta aika huomaamattomasti pääsee. Toinen on sitten, että pystyt sä lukemaan tämän avaimen tästä. Mä sitä ajan nyt lyödään villi klassikki eteen tai klassik-avain. Niin se on tommonen, että nyt mä tiedän millä mä pääsen sun sisään. Tai kotiin. Näinpä. Teille. Niin. No, se on noin helppoa. On ja On helppoa, kun on opetellut. niin, ja tässä tullaankin siihen, että mikä on hyvä, että nostetaan aina somessakin esille, että älkää ihmiset näytelkö niitä kotiavaimia ne siellä televisioruudun tai niin kuin tietokoneen näytöllä tai muita. Meillä on ammattikunta, jotka pystyy niitä lukemaan niin kuin kuvien perusteella, ja me ei tulla sinne, mutta kun meillä on se vastapuoli, ketä vastaan me täällä taistellaan, ei nyt kirjaimellisesti taistella, mutta kenen töitä me yritetään hidastaa ja aiheuttaa heille vaikeuksia, niin sieltä löytyy sitä samaa porukkaa, jotka pystyy sen tekemään, sen saman tempun. Ja jos on hyvä viilakäsi, niin sitä pystyy ihmeitä tekemään, niin kuin puhutaan klassikkia ja vanhoista ura-avaimista ja muista. Ja ne on ihmisen tekemiä kaikki, mitkä on mekaanisia, niin kyllähän kaikki pystyy tekemään joku, ja ne on Niin on. yllättävän taitavia. Joskushan oli vitsi, että joku vitsaili, että parhaimmat lukkosepät istuu linnassa. Mä jälkeenpäin mietin, että ei ne nyt kauhean hyvin ole, kun ne on vieläkin siellä linnassa. Jos ne on parhaimpia, niin kyllähän ne sitten pitäisi päästä uloskin Niin, sieltä. ei ole. Mutta kyllä mä luulen, että siinäkin on niinku vinha peränsä ollut aikanaan, Just näin. että lukitusala on ollut hyvin erilaista ja avainturvallisuus ja muuta, niin ihan varmaan se on niinku pitänyt paikkansa, että ne parhaimmat on istunut siellä. Mutta sen verran huonosti mennyt, että on jäänyt kiinni. Ja mutta sä oot ollut joo, sano vaan mä Niin, taas. ei tosiaan kovin moni välttämättä ajatella. Niin.
tosiaan kovin moni ei tule tuota ajatelleeksi justiin niinku sitä avainturvallisuutta, Joo, mitä se merkitsee. Että just niinku näytellään somessa, että tämmöiset avaimet löytynyt ja mulla on tämmöinen ja just se, että eihän se ole kuin rehellisiä varten se lukko, että mitä väliä, jos jotain vanhaa mekaanista lukostoa, niin miksi sitä uusia, että se on vaan teidän myyntijuttuja, että te haluatte vaan myydä uusia lukkoja, että lukot toimii, niin kaikki ei vaan sitä yksinkertaisesti ymmärrä, mikä riski siinä sitten on. jep, ja sehän se onkin se, minkä kanssa sitten väännetään tuo kättä puolin ja toisin, niin että osa ymmärtää hyvinkin nopeasti. Mä oon käyttänyt sitä niin kuin ajatusmallia monessa jutussa, että puhutaan vaan kuin joku, että miksi mun pitäisi tehdä ja miksi ja miksi pitäisi laittaa varmuuslukko. Ne edelleenkin kaiken idea on hidastaa sitä toimintaa, jotta saadaan sille väärillä teillä olevalle ihmiselle vähän tekemistäkin, niin se on meidän hommaa hidastaa. Ei me pystytä ikinä estämään millään muuta kuin rakentamaan betonikuutio ja sinne pieni holvi sisälle, niin sillä voidaan estää se tekeminen, ei se millään muulla. Mutta se, että haluatko sä kiinteistön omistajan, niin, ja sitten, että haluatko sä helpottaa kiinteistön omistajana sitä, että sä annat jo avaimet käteen? Kyllähän se avaimilla menee mieluummin sisään, kuin rikkoo paikkoja. Niin, menee, totta kai. Siitä ei jää mitään jälkeä. Niin. Mutta joo, ei tosiaan niin kuin, ei mitenkään pystytä estämään, niin, vaan hidastamaan pääsyä. Ja mun mielestä on ihan kiva katsoa nyt pihalle ikkunasta, kun siellä on vielä vähän valosaakin, että ei tarvitse olla se betonipunkkerissa. Näinpä, joo. Se on vaan mielenkiintoista, että miten pääsee aina kotiin, kun menee se betonipunkkeriin, niin miten se toimii. Mutta Niin. sitten on taas se joku reitti, mistä pääsee joku muukin. Mutta mä vähän tuosta, sä olit aloittanut siis hetken, sano se pätkii muisti, 2007, 2007 mä oon aloittanut. eli sä oot tullut just siinä murrosvaiheessa, kun Ailokki ja muuta on jo sitten niinku tullut. Hetkinen, Joo. Sulla on jäänyt toi, Eikö se nyt täyttänyt 20 justiin tässä? joo, eikö se Pari nyt vuotta sitten. Se oli vielä silloin, kun mä aloitin, niin oli ihan, minä ainakaan tuntenut koko Ailokkia ollenkaan tai järjestelmää. Nyt oltiin ihan mekaanisessa lukostoissa, liikuttiin koko aika ja just jotain kerrostalotyömaillakin, niin koodilukkoa, porrashuoneen ulko-oveen ja ehkä jokin saunaoveen. Et siinä oli niinku ne erikoisuudet mekaanisen lukoston lisäksi, mitä jokin taloyhtiö tulee. Nykypäivänähän on niin paljon kaikkea tekniikkaa näissä peruskerrostaloissakin, kun on automatiikkaa, kuluhallintaa, varausjärjestelmää. Ihan elektromekaanista lukitusta löytyy perusasunto-osakeyhtiöistäkin niin kuin hirveä määrä. Ja sitten sen verran voidaan ottaa tuosta digitaalista elektromekaanisesta, sillä on niin monta nimeä, miten sitä haluaa puhua tuo maailmalla. Mutta sitten toi tuli siitä mieleen, että nyt kun seuraa tuolta somesta, siellähän pyörii paljon näitä Ailokki-videoita, kun kiroillaan näitä, että kun ei toimi koskaan. Niin pyörii jo. Mä oon sitä mieltä, että siellä on valtaosa se on vaan siis tietämättömyyttä, miten se toimii. Ja siinä on se ongelma, että sitten ne oikeat viottuneet jää vähän niin kuin sinne massan sekaan, että se sotketaan niin kuin kaksi eri asiaa. Teillä on varmaan tullut vastaan näitä, niin onko mä ihan hakoteilla, vai muistaaks mä ihan, tai onko mä ajatellut tämän asian vähän väärin? Ei, kyllä se ihan oikealla jäljellä on. Paljon on siis ihan käyttäjäperäisiä juttuja, mistä nämä viat sitten johtuu. Elektronisia teknisiä laitteita, että on sitä ihan oikeata vikaantumistakin, mutta kyllä paljon on niinku ihan käyttäjäperäisiä vikoja. Lukoissa on omat ominaisuudet, miten niitä tulee käyttää, niin ei vaan niinku annettuja ohjeita noudateta, miten niitä käytetään. Niin kyllä se sieltä niinku, ei kaikki, niin kuin sanoin, niin ei kaikki sieltä lähde, mutta varmaan puolet, ehkä, no en tiedä, mutta niin paljon sieltä käyttäjästä lähtee. Juu, sehän se onkin, kyllä sen niin kuin näkee noista, ja monta kertaa niitä ihmetellyt, että
Onneksi siellä on kyllä aika hyvin valveutunuttakin tavallista kansalaisuutta, jotka sanoo, että sä et käytä tai sä käytät ihan väärin että ei mulla ole koskaan ollut mitään. Ja sitten no, ne keskustelut, mut pitää ottaa aina, että se on some, missä sä saat paukuttaa kyllä ihan mitä vaan välillä suusta ulos, eikä kukaan sitä osaa ottaa sen totuutena ja unohdetaan lähdekritiikki kokonaan, mikä on ihan karmeeta välillä, että Juu. kun ihmiset eikä me nyt ruveta tässä, jokainen lukee mitä lukee, mutta kyllä mä haluan niinku tommosia selkeisiä väärin, ne on niinku väärin käsiteltyjä juttuja, niin kyllä niin on helpompi tälle meidän kannaltakin niin puuttuu vähän siihen, että ei nyt puuttua poliisimaisesti, vaan sitten, että maltti on valttia. Ja meidän Otetaan pitää, kantaa. niin kyllä, ja kaikki ne toimii kyllä, kun ottaa vaan ja rauhoittuu ja opettelee, niin kyllä se siitä sitten lähtee. Kyllä se siitä just näin, että kyllä tuossa somessa tosiaan paljon näkee noita kritiikkiä niinku eri eri tuotteista. Hirveästi tekisi mieli aina kommentoida niihin, mutta mä oon ottanut itse sen linjan, että mä en alan ammattilaisena kommentoi niihin, koska mä en tiedä, onko se turhaa, mutta siitä vaan nousee semmoinen turhanpäiväinen haloo sitten, kun siellä jotkut niin sanotut ammattilaiset tietää asiat paremmin kuin minä, niin olen päättänyt, että en puutu niihin kommentteihin. Niitä on kiva lukea, mutta tai Joo, kyllä. huumorilla voi lukea niitä. Joo, mutta kyllä siitä välillä, siinä pitää olla tosi tarkka, että miten kommentoi, koska sitten jos sä kommentoit väärin, niin se menee ihan solmuun. Sitten pitää olla niinku tosi hyvin kirjoitettu, että se loppuu se ihmettely. Mä oon muutaman kerran saanut sen hiljaiseksi ne keskustelut osallistumaan sillä, että antakaa, mä kerron teille vähän asioita ja sitten keskustelu onkin päättynyt siihen. Mutta ei sitä viitti tehdä, koska sitähän saisi tehdä sitten ikänsä, että jos joka asia lähtisi. Niin juu. Mutta me ollaan käyty kyllä todella paljon asioita tähän mennessä. Et tuntuu, että meiltä varmaan riittäisi paljonkin vielä lisää, mutta otetaan tähän tämmöistä pikkasta jäähdyttelyä, eli ruvetaan paketoimaan tätä. Mitä sä haluaisit sanoa tai niin kuin tuleville tekijöille, tai miten, jos joku nyt kuuntelee tänne ja rupeaa miettimään, että onko musta tähän, onko sulla niinku semmoista, että minkä tyyppinen ihminen, kun se tuijottaa itsensä peiliin ja miettii ja kuunnellut meidän lätinöitä ja todennut, että mä haluan lähteä tutustumaan lukkosepäksi ja sitten se miettii, että mitä tässä tarttisi olla niinku pohjilla, niin onko sulla sellaista näppärää ajatus, että millä eväillä lähtisi hakemaan alalle töihin? Tietysti pitää olla kiinnostunut alasta, että niin kuin tässä nyt on sanottu jo moneen kertaan, niin mitästä se kaikki lähtee siitä sun asenteesta. Että ei voi vaan lähteä silleen kokeilemaan kepiliäätä, että mitähän toi on. Mielenkiintoa pitää olla, käden taitoa vaaditaan kyllä. Että kaikki ei ole sitä pelkkää tietokoneella näpyttelyä. Uuden asioiden oppimista ja tuommoista niin kuin jatkuvaa tiedon nälkää vaaditaan, jotta tuut pärjäämään tai kehityt itse tässä alan mukana koko ajan. Mä tiedän, vaikea kiteyttää tuommoista pakettia, mitä vaaditaan, mutta Joo, mä motivaatio ja kädentaitoja ja niin. kyllä. Ja nyt tähän on hyvä ottaa tämmöinen näin, niin kuin mä sain kuulla, että mulla ei ole asiakaspalvelukokemusta. Mä olin hyvin vaikea. Joo. Mä ajattelin, että ai jaa, että mitä mä oon sitten tehnyt viimeiset 20 vuotta, mutta nyt pitää pystyä olemaan ihmisten kanssa, että asiakkaiden kanssa. Että kaikki ei tarvitse rakastaa eikä halia, se on niinku ihan normaali, mutta toimeen tässä hommassa pitää myös tulla. Tää on todella palvelutyötä, koska sä olet ainoa henkilö, joka on hyvältuurisen asiakkaan kanssa koskaan tekemisissä naamatusten. Siellä ei välttämättä se konttoripuolella ei välttämättä ole koskaan nähnytkään, mutta sä niin kuin lukkoseppänä sä menet sinne asiakkaalle ja sä oot sen kanssa kontaktissa, niin se vaatii sen niin kuin ihmisten kanssa olemista, että tämä on semmoinen, että tässä tarvii olla vähän niin kuin myös sille puolelle osaamista ja haluaa olla, koska täällä joutuu olemaan. Mutta tästä oppii kyllä todella paljon ihmistuntemusta ja muuta peliä. Joo, toi oli ihan hyvä nosto kyllä. Tuommoinen varmaan pitänyt itsekin osaa nostaa esille, mutta ehkä sitä pitää niin itsestään selvänä, että tosiaan asiakaskontaktit on ne, niiden asiakkaiden kanssa pitää tulla toimeen, sä et voi niille
sanoa, mitä mielessä on ja sä oot kumminkin se yrityksen mainos siellä asiakaskontaktissa. Itse viime viikolla kävin yhden pikkuprojektin tekemään tuossa, minkä on niin kuin alusta alkaen tarjonnut ja suunnitellut ja nyt toteutin, niin minä olin ainoa 4 toimijasta, ketä siellä. En ollut ainoa 4 toimijasta, mutta itse tein sen suurimman duunin siellä kumminkin. Sain kädestä pitäen kiitosta hyvästä palvelusta ja siitä avusta, mitä olen koko projektiin antanut. Kyllä ne aina lämmittää mieltä. Mutta varmaan eilen jää hyvä kuva sitten minusta ja edustamastani yrityksestä. Et se on tosi iso. Asiakkaiden kanssa pitää tulla. Kyllä, se on just näin. Ja ö, alallehan pääsee, pitää olla paperit kunnossa totta kai, taustat pitää olla kunnossa. Alallehan varmasti edelleenkin on se, että tämä ala on semmoinen, että voi olla avoimia hakuja ja pienemmissä liikkeissä niin helpoin tapa on melkein soittaa tai käydä paikan päällä ja kysymässä, että pääsisikö oppisopimukseen, niin siitä lähtee kyllä sitten se ura urkenee. Eikä kannata ensimmäisen paikan kohdalla pettyä, että jos ne sanoo, että ei pysty, sitten ottaa seuraavaa ja lähtee siitä sitten vaan. Kyllä niitä töitä. Varsinkin tällä hetkellä tilanne on mikä on alalla, niin ei välttämättä se eka paikka tosiaan natsaa, mutta kannattaa vaan sitkeästi koettaa muita liikkeitä ja jos et sä tutun kautta pääse, niin avoimia hakemuksia kannattaa laittaa. Et meille kumminkin alalle tarvitaan noita tekijöitä. No just näin. Ja jaha, täällä pieni herrasmies menetti hermonsa totaalisesti, niin, No niin. niin mutta ei, het, het, mutta hei, kiitos Mikko, pääsit Kiitos pelaamaan itsellesi, peliä. että sai Tai, tulla. joo, oli tosi mukava keskustella ja mä veikkaan, että tämä olisi venynyt vielä toisellekin tunnille äkkiä. Ois meillä varmaan juttua riittänyt pidemmäksikin aikaa. Vastahan me päästiin alkuun. Näin no, mutta saattaa olla, että pyydän vielä toisenkin kerran, tai siis tulenkin pyytämään, mutta otetaan vähän toisenlaista näkövinkkeliä sitten ensi kerralla. Ja Olen käytettävissä kyllä. hienoa. Mut hei, nyt kiitoksia vielä kertaalleen. Ensi kerralla on sitten Taitotalon kouluttaja Venäläisen Jussi tulee kertomaan sitten, hän pääsee kertomaan nyt siitä koulutuksesta vielä niin kuin sieltä koulun suunnalta, että mitä se sisältää ja muuta. Mä luulen, että Jussin kanssa jutut lähtee ihan yhtä kovaa laukalle, niin katsotaan miten siinä käy. Mä luulen kanssa, että lähtee aika hyvin. Jees, näin no. Mutta me haluan kiittää kuuntelijoita. Ja tosiaan Lukkoseppämestari kertoo podia oli tämä. Ja seuratkaa, tykätkää ja kaikkea mahdollista ja jakakaa, niin päästään jatkamaan tästä eteenpäin. Niin ei muuta kuin kiitos ja seuraavaan jaksoon sitten. Mutta onko Mikolla vielä viimeinen sana? Saat sanoa viimeisen. Sanon vaan, että kiitos Jorille ja kiitos kuuntelijoille. Oli kiva olla tässä höpöttelemässä ja toivottavasti herätti kiinnostusta nämä meidän mestareitten höpinät. Näinpä, Ei muuta kuin kiitos ja näin no. Jes, kiitos. lähestyvää kevät. Näinpä. Ei muuta kuin näkemiin ja kuulemisiin.